yrityspiirre. Silmät ja ruskea tukka on geneettinen erityispiirre. Pulleat, purjet ja mahtava peräsin on geneettinen erityispiirre. Mutta verovaroilla loisiminen on yhteiskunnan suunnitteluvirhe. Ihan väriin, sukupuoleen, uskontoon ja kengän numeroon katsomatta. Sillä se ei ole tyhmä, joka pyytää, vaan se, joka antaa. Ei, ei, ei tyhmä, joka pyytää, vaan se, joka antaa. Erityispiirre. Erityispiirre. Se on erityispiirre. Kapeat hartiat ja pienekkö jorma on geneettinen erityispiirre. Ohuet hiukset ja persialkaisuus on geneettinen erityispiirre. Mutta päihdeongelmiin ja väkivaltaan on aivan muita syitä. Kuten kieltolaki, työttömyys, epätoivo niin ja tasavallan presidentin pärstä. Sillä se ei ole tyhmä, joka ryppää, vaan se, joka hakkaa. Ei, ei, ei tyhmä, joka ryppää, vaan se, joka hakkaa. Jos sitten tullaan se osaan, jossa pitäisi kai tehdä kiellettyjä kuvia ja esittää väitteitä uskonnoista, loukata kaikkien aikojen pyhiä ja erityisesti syyttäjälaitosta. Erityispiirre. Se on erityispiirre. Se on erityispiirre. Herkkä nahka ja todellisuudesta vieraantuminen on eliitin erityispiirre. Lyhyt muisti ja auktoriteettiusko on Suomen kansan erityispiirre. Ihan aluksi haluaisin kiittää ja sitten vaieta kahdella kielellä. Tilbörjan jaskat hakkaukseen, tiikapodet hemska in hemska. Sillä Suomessa saa ajatella väärin, kunhan ei lausu sitä ääneen. Saa ajatella väärin, vaan ei lausua ääneen. Se on erityispiirre.